No siis, mähän olin alussa kokoomuslainen. Okei. Okay. Surprise! Mä en ole hirveästi puhunut tästä, mutta siis mä olin niin kuin about kuukauden, 2 kuukautta. Siis se johtui siitä, että mun perhe on äänestänyt aina kokoomusta, koska niillä oli, koska tavallaan niiden ystävät äänesti sitä. Ne ei tiennyt niin kuin paljon siitä, että mitä se puolue oikeasti ajaa. Mä olin siellä ja sitten, siis tää on ihan niin kuin joskus 13-14-vuotiaana, ihan niin kuin kauan sitten, niin mä kävin siellä, mä olin about kuukauden. Mä en ollut vielä jäsen, mä halusin ensin niin kuin olla niissä tapahtumissa ja seurata, mitä siellä tapahtuu, mut sit jotenkin se niin kuin fiilis siellä oli sellaista, mitä mä en fiilannut, ja sit kun mä oikeasti katoin, avasin sen puolueohjelman ja katoin, että mitä tää puolue ajaa, mä olin silleen, missä mä oon, että ei ole mua. Ja sit, mikä oli semmoinen ehkä isoin asia, mikä niinku... Ehkä talous. Ja ympäristöongelmat. Joo. Ja ehkä niinku maahanmuuttokysymykset. Mm. Koska kokoomushan äänestää tosi monissa maahanmuuttokysymyksissä samalla lailla kuin persut. Mm. Niin on monia asioita, mutta siis ne oli ehkä ne pääpointit. Niin sitten mä katsoin kaikkien eri puolueiden puolueohjelmia. Ja sitten päädyin Vassareihin ja Vihreisiin. Mm. Ja mä valitsin silloin Vihreät, koska mun mielestä silloin Vihreät otti ympäristöongelmat paljon paremmin esille. Ja mä oon niin kuin Vasemmistoliiton kanssa melkein kaikista asioista samaa mieltä, niin taloudesta kuin ihmisoikeuskysymyksistä tai muistakin. Eli mä oon kun Vihreissähän on kans niin kuin, se on aika laaja se... se näkymä siellä, että meillä on paljon niin kuin, ihmisiä, jotka on esim. Talouden kannalta oikealla, ne on sellaisia niin kuin, sinivihreitä niin sanotusti, mutta mä itse olen niin kuin, todella punainen, eli niin kuin, vasemmalla vihreissäkin. Mä sitten päätin silloin ottaa vihreät, koska mun mielestä vihreät otti ilmastonmuutoskysymykset vakavissaan, notti ihmisoikeuskysymykset vakavissaan, ja se näkyi niin kuin siinä äänestyksessä ja puolueohjelmassa tosi konkreettisesti.